Okei, terve tässä kaikki katsojat, nyt ollaan... Starboundissa? Kyllä, Starboundissa ja joku osa. En tiedä, ei mitään haju mikä osa. Päivä 5 miljoonaa. En enää muista mikä osa tämä on. Arvokas itemi, myydään se. Oh really, mitä muuta kanssa tekisi sille? Käyttäisin. Ei, käyttäminen on nuveelle. Mikä itemi se on? Backveari. Mulla on flame traver. Toiset arvokkaat jut... toinen arvokas itemi. Mä... myyn senkin. Good idea. Mä löysin jäätävän kokoisia järviä täältä. Pitää olla nopea ennen kuin se erkki tulee. Tossa on jäätävän kokoinen järvi. Kolmas rare itemi. Mistä sä löydät niitä? Chesteistä. Tää on 3 chestiä vierekkäin. Ja sit tosta tuli tietenkin myrkkyä. Really, sit tuli myrkkyä. Mistä se haamu oikein tulee? Tuolta. Mitä? Arvaa mistä se haamu tulee. No. Yläpuolelta. Vaiks me kaivoo ehkä suoraan alaspäin. Tässä on paljon. Mulla ei oo kyllä aikaa saada tätä kaikkien liquidit. Mä oon nyt kerännyt täältä koko 600 ja 500. Ja tää haamu on aika vihanen mulle. Mä löysin tuun. Eteenpäin. Mä löysin Avian temppelin. Teleport. Ja ne on vihaisia ne Avianit. Ne. On floraneitakin semmosia. Juu. Haluuks sä tulla tänne? Miks? Haluan kerätä. Fuel. Mikä tän nimi on tän puun oikein? Truei Sigma. Missä mun järvi on oikein? Where is my river? I mean... Gandalf. Where is my Gandalf? Or I must desire to speak with. I must desire to speak with you. You didn't tell me where is Gandalf. Spooky. How dare you? Spooky, scary Gandalf. Shivering down your Gandalf. Oh yeah, you're real scary. Taas chesti. Jee, siellä on arvokas miekka. Myydän sekin. Arvokas. Myydän sekin. Jee. Lopeta. Lopeta myymisen. Noniin, sit mä löysin taas kuinkas monen liquidin järven. Yli 100. Ai se haamo on jo tuolla. Tungsten ja mainataan se. Ei. Ai sä haluat mieluummin myydä sen. Jos sä saisit 3000 tungsten baaria, myisiksä ne? Hei. Jos sä saisit 3000 tungsten baria, myisiksä ne? Kaikkia. What? Jättäisin niinku 100. Ai sä jättäisit 100 tungsten baria? Ne. Mut miksi sä yhtäkkiä hiljennyit? Mä mut etin mikki. Miksi? Sitä tai toisesta. Joka tapauksessa sen episodin jälkeen mun pitää lopettaa. Okei. Ei, mä menin vähän liian pohjaan.
aamut tappavat nykyään jotenkin ihmeellisesti. Magic bitch. Ei, se haamu on joku superauto. No, miksi sä annoit sen olla superauto? Koska mä halusin fiiveliä. Arvaa kuinka paljon mä oon tästä kuusta jo kerännyt sitä. Paljon. Tonni. Taas arvokas asia. Myydään sekin. Ei oo mukavaa, että siellä on suuri hitboxi. Ei kun se... Ne pallot, mitä se imee sulta, niin ne tekee damagea. Really? Kyllä ne tekee aika paljon damagea. Se ei vaan läytä sulle damagea ääntä siitä. Tai mitään muuta. Mitä sitten, kun aina mä kuolen siihen, että se koskettaa? No, kyllä sä siihen koskettamiseenkin voit kuolla. Tai sitten siihen, että se vetää sulta ne kaikki pallot. Se vetää multa pallot. Oh no. Mun maailma ei oo ihan latautunut. Tämä maailma ei ole tässä yhdessä kohtaa ihan latautunut. Nyt on. Haluatko mitallin? Nyt se muuttui kopperiksi se maa. Haluatko mitallin? En. Well, too bad, koska se olisit saanut. Wait, what? Ei, me jätin mun inventoriin. Grenade launcher. Mikä on grenade? Myydään sekin. Grenade launcher. Taas arvokas tavara. Myydään sekin. Päätä myymästä arvokasta tavaraa. Miks? Mä sanon. Säkin teet niin. Et sä myyt kaiken arvokkaan. No ei. En mä kyllä mun flamethroweri myy. No, ehkä jos on hyödyllinen. Etkä, en mäkään hyödyllistä myy. Mut kun nää ei oo hyödyllistä. Arvokas nää Reaper-vaatteet on 50. Kun mä löysin taas Avian temppelin. Jonkin kokoinen järvi. Täällä on niin helppo kerätä fiyölinä. Tääkö siis liquidina. Helppo kerätä fiyölinä. Noin, nyt tääkin Avian temple on merkitty. Mä aloitan täältä samalta planeetalta nyt 2 Avian templeä. Yeah, you real scary. Ei ne pallot oo toistaiseksi tehnyt mulle mitään damagea. Nyt siis kun sä oot tarpeeksi lähellä. Nyt mä menin jo pohjaan. Ei, mun piti löytää vielä joku yksi järvi. No. Ei ne vetänyt mun yhden tämän damagea, vaikka mä olin ihan hitolla. Muhun ne... 700 fiu. Okei, mulla on 4600 liquidia. Mä tartten 7800. Yli puoles välissä. On vielä 2 kuuta tässä oraisista. Nää kuut on eri kokoisia, mut niillä on sama koko. Sä tutkit kuuta, mä tutkin sitä planeetta.
Janon sitten kun löytyy. Mä oon löytänyt vaan tähän mennessä 2 Avian temppeliä. Wow. No ne hyödyttää mua myöhemmäs vaiheessa. Mä tiedän kyllä. Maailma mi... Sitten menee samalta planeetalta. Joo. Bookmarkkaa se planeetta sitten. Ei, mä bookmarkkasin molempien... Laitoin molempien viereen lipun. Jaa. Se on kätevämpää. Varaa semmoseen. Joo, mulla on vielä yksi lippu jäljellä. Mitä se haamu on tossa noin? Mitä hittoa haamumies? Haamumies. Mä mä löysin Novakideja. Niillä ei tehdä mitään. Ei tehäkään, mut se on jännää. No se on kyllä totta. Ne on länkkäreitä, jotka asuu jossain kukkamaassa. Nyt mä varastan niiltä kaiken. Mitä ne sanoo siitä? Ei mitään. Eiks ne osaa puhua? Osaa. Miten... Mitä ne sanoo? Mitä sit kun sä puhut niiden kanssa? Hei. Ne sanoo vaan, että sä et näytä paikalliselta. Oh, really? Hei, mä löysin saluunan. Ja myyjän. Aina haamu on taas superhaamu. Ei. Just kun mä löysin jäätävän kokoisen järven. Ja sieltä tulee se superhaamu. Peli. Taas arvokas itemi. Mä löysin... Assault Rifle, jonka spesiaali on flashlight. Otetaan se ja myydään mun sniperi. Flashlight sniperille myydään. Jee, mä löysin kirveen. 5200. Mä löysin kirveen, mä myyn senkin. Mä tarvitsen vielä 2000 ja... Joo, mä unohdin taas ne kristallit. Mä löysin lyijykitaran. Myydään sekin. Mä vaan droppaan mun kristallit, koska... Mä löysin lyijykitaran ja mä myyn senkin. Mä löysin 2 hauta-arkkua. Ja sä myyt nekin. Ei, niitä ei voi. Ne on siis tavaroita maassa. No. Okei, eli mä lopetan tätä episodin tähän. Moi. Eikö siis mä halusin oikeesti lopettaa sen episodin tähän.